Hyvää päivää ihmiset. Tänään pelataan Happy Wheelsia ensimmäistä kertaa. Ja tosiaan siis mä en vielä viitti mennä tänne pelaajan tekemään mappiin. Aluksi testaan nämä. Tosiaan pari kertaa vasta pelannut tätä play now. Sitten okei. Au. Toi jokin varmaan kipeä. Pyörä tulee vielä päälle. Okay. Restart level. Hei. Kaaduin. Miten mä nyt onnistu kaatumaan tässä? Meni. Mistäköhän se oli? C-napista. Au! Okei, ehkä mä koitan jotain toista mappia. Car Type. Kuulostaa hyvältä. Tykkään tästä, mä otan tän. Ai tää on tämmönen takaa juttu. Ai. Selkään tuli joku kumipallo. Tää hyytyy tähän. Ladataan tyyppiä. Mikäkään? Mopo varmaan saa kiinni. Ai tässä oli joku likkakin kyydis. Ui. Oli tiukkaa. Täällä on joku kuollut. Mitä ihmettä? Ui mopolla. Mopedilla seinään. Jos ootte katsonut Pasilaa. Pakko katsoa äkkiä. En te ette nähnyt Tuossa oli BMX-parkkilla. Mitä haluu? Run, woman, run! Tähän mä tälle okei, tän. Mistä hyppäs pois? Mistä tää hyppäs pois? Zetasta! Ui. Jotenkin musta tuntuu, että mä oon kuollut. Just. Spacestä varmaan piti kiinni. Mulla on nyt joku kaikki näppäimet kiinni. Tai päällä. Ui nyt on tiukka meitsi jo siinä. Siinä on toi yksi tyyppi. Kaikkis parhaimmassa mukaan. Ai mä oon viimeinen. Yes! Voittaa! Run! Tääkin on liikkunut tänne. Tää juttu. Okei. Seuraavaksi tulee vähän kuokuman liikkumista. Tää on randomisti tästä. Se on varmaan tässä Hillsin kohdalla. Otetaan nyt tää kaveri siihen Hillsiin. Pelaan tän jälkeen vielä yhden mapin. Sitten lopetan. Kamaan nyt. Noniin. Ahaa, tää näyttää hienolta. Tuo.
Tuleekohan tästä, jos mä hyppään? Varmaan. Kurkkupastille. No hyvää kurkkupastille, toimivaakin. Voin suositella. Ostatko tätä eukalyptuslemonia? Hyvä. Tän jos tykkäätte lemonista. No niin. No. Okei, mä pelaan vielä yömobia. Niin. Hotelli. Kuulostaa hauskalta. Vähän lagista varmaan teillä. Niin kuin kaikki että mamma tulee mukaan. Ja. Sitten tää ruokakori. Mitäköhän tässä? Okei. Toi oli varmaan hissi. Hotel. Hyppää. Tästä pääsee. Häh? Onks tää hissi? Tässä ainakin aukesi joku. Okei. Mitäs vitsiä? Okei. Mä tonne ois kun mennään. Mut tää video oli varmaan tässä, et se ois moi moi, moikka!